Okei, tosiaan disclaimer tähän videon alkuun, kyllä, minä siis käytän facecamia tällä kertaa myöskin. Tässä videossa oli semmoinen vähän sekoittavampi juttu, eli mä olisin opettamassa asioita. Mä tavallaan vaikka sekoitin muutamat alueet keskenään, sillä mä tein ne eri järjestys, mitä mun piti. Että sitten mä sanoin, että mä teen jotain, ja mä teen sitten jotain, mitä mun piti tehdä sen jälkeen. Eli tavallaan tää on siis vähän tämmönen disclaimer, että ette mene sekaisin tässä videossa, mitä mä se oikeasti teen. Mutta kumminkin, nauttikaa videosta itseessä. Okei, ja terve kaikille siellä ruudun äärellä. Tuossa on Sontanen täällä Finnart uuden videon parissa. Tänään ajattelin tehdä taas uuden tutorial-videon. Tänään käyn läpi kulmakarvoja, neniä ja suita, erittäin tosi peruspropseja naamassa, myöskin hyvin yksinkertaisia, joten tässä tulee olemaan aika paljon tässä jaksossa näitä juttuja, tai siis jonkun verran enemmän kuin yleensä, joten mennään suoraan asiaan. Eli miten minulla täällä on nyt valmis, täällä on tämä kehikko, mutta te ette tarvitse välttämättä itse eteen tämä niin kuin on organisoidumpi tämä homma. Eli käytännössä mitä ensin voi näyttää, vaikka on ihan peruskulmakarva. Eli jos nyt mietitään, niin kulmakarvat on niin helppoja tehdä, mutta kumminkin miten sitä, niin kuin sitä liikettä siinä, että tai sen asentoa, että mikä asento sillä vaikka on, koska tuossa asennolla saa hyvin paljon vaikutettua, mitä tunnetilahahmo näyttää. Tällaiseen on hyvin paljon muokkaava osa naamassa. Joten tehdään tämä tekniikka. Eli edessinnäkin tämä on siis myös animoinnissa aika kätevä. Mutta tuossa piirretäänkö tämä on kyllä niin kuin pieni ympyrä näin. Sitten piirretään tämmöinen pienempi ympyrä tänne ja sitten tänne on vaan piste. Miten tässä voisi kuvitella, miten sitä tulee? No, kun näitä vähän yhdistelee, näin, perustaa sen viivoilla. Mä en nyt hirveästi keskittyä niihin viivoihin, koska tämä on luonnos. Eli näin. Huomaatte, saatiin aika helposti tätä kulmakarvaa. Myöskin se on aika helppo tää ilman mutta suorastettuna se on aika avulias tekniikka silti, jollain tavalla. Myöskin, täällä paikassa kulmakarvo on paljon paksumpi, näin. Täällä se on paljon huonompi. Eli käytännössä sinne voi tehdä toisinpäin, että se ohenee sisäänpäin, joka on siis eri juttu, mutta anyway. Tämä peruspointti on tässä näin, mutta kumminkin jos halutaan oikein lähteä. Ja tämä vaikka on eri muotoisia kulmakarvo. Suomen kieli! Okei, eli tosiaan piirtään tänne vaikka vähän neliömäisempi kulmakarva. Tosiaan tässä se, en siis hirveästi enää käytä pisteitä. Mä etin sen vain aluksi tuon tekniikan, että se ei ihan näyttää näyttämättä. Se on vähän tämmönen. Ja tämäkin on siis aika hyvä kulmakarva. Yleensä käytetään sellaisilla vähän ehkä lihaksikkaammin ja sellaisilla niin kuin vähän työmies-tyyppisillä hahmoilla. Tämä kulmakarvan muoto on tavallaan vähän tönkkö, mutta kumminkin aika vahva ja semmoinen intensiivinen. Varsinkin jos se, että tekee mustan, siis se määrittää mustaksi, niin kyllä se sitten näyttää aika intensiiviseltä yleisestikin paksu tänään on hyvin vaikea saada sanottua sana kulmakarva. Toivottavasti ei tarpeeksi pitkään, että tämä on liian se tapa. Okei, kuten huomataan tässä, kun tätä vähän värittää taas mustaksi tätä kulmakarvaa, niin se on aika, niin kuten sanoin, niin se on aika intensiivinen kulmakarva, tämmöinen paksumpi. Ja tämä on vaikka semmoinen hyvin niin kuin, taaskin niin kuin rento. Ja tässä on se kulmakarva on, koska se on vain viiva. Tässä on ehkä yksinkertaisimmillaan, mitä kulmakarva voi olla. Tai sitten niitä ei ole ollenkaan, mutta jos se on, niin tämä on sitten yksinkertaisin niin kuin, esimerkki. No otetaan vaikka tää vielä yksi tämmönen jännä esimerkki, tää on vaikka hyvin vihanen. Tai niinku, se on hyvin niinku tosissaan ollut, mutta hyvin vihanen. No sanotaan, että vaan vihanen, koska mä en nyt osaa päättää. Eli käytännössä mitä mä teen on siis, mä siis piirrän hyvin tälle niinku
tää nyt ei ehkä tarpeeksi, tää vie vähän vihaisempi, koska mä haluan oikeesti tässä vetää ihan yli ton niinku tunteen, niin otan tästä tän pois ja teen sen vähän paremmin, että se näyttää oikeesti vihaiselta, eli kun tehdään sille hyvin hyvin vihasta kulmakarvaa, niin haetaan tällaista niinku hyvin ylivedettyä venytystä, ja käytössä täällä kun on tää ensimmäinen kulmakarva, jossa me näytin ton niinku pistetekniikan, tämä piste tässä keskellä on noussut aika korkealle, ja tämä on tavallaan menee vähän alemmas tämä viimeinen, siis ihan pienin piste tässä. Et tavallaan niin kun se on aika lailla hyvin tallataan. Nyt on niin minun voi räkätä sen niin kun liikkeen, vaikka jos tekee piirtää jotain animaatiota, siis tämä ei välttämättä ole niin hyvästi tietysti komedia-animaatiota, mutta muuten ihan kätevä. Sitten. Nyt niitä neniä. Okei, tuossa nenissä on taas sama asia kuin näissä, että nämä on helppoja tai sitten ehkä vähän mielenkiintoisempia, mutta kumminkin sama asia. Eli mennään vaikka ihan perussuulla semmoinen hymyilevä suu. Eli täältä näin tämmöinen. Yleensä itse tosiaan lisää tuonne keskeltua sen niin kuin välin viivoihin, että siinä ei ole niin kuin viiva tuossa kesken näin. Sitten piirretään tänne tämmönen vähän lyhyempi tämmönen karviiva, joka on siis alahuuli, joka siis merkitään tällä tavalla sinne, että sitä vaan minun mielestä kertoo enemmän, että se on siis suu, niin siis se valmiiksi näyttää hyvältä. Sitten piirretään tänne tämmönen vähän puleempi kohta tänne, joka siis on siis tuo suupieli. Mä siis itse tykkään lisätä nuo suupielet tonne sen takia, että se vaan jotenkin antoi siihen vähän eloa, siihen suuhun, näin. Ja tässä oli ensimmäinen hyvin yksinkertainen suu. Ja mennäänpä taas ehkä vähän kiintoisempi, vähän semmoinen realistisempi. Vaikkapa tämmöinen, missä on tavallaan, mä piirrän sitten sen puolikkaan, niin kuin, siis yläosan huulista. Näin, tällä tavalla. Mä nyt tein vähän nopeasti tämän, semmoinen kuin suu sille, että se selvää. Alussa se voi näyttää viiksiltä, kyllä, mutta kun se värittää tälleen näin, vähän paremmin, näin, jotenkin. Se, niin kuin, että se ei ole ihan niin kuin, sutattu sille, että siinä näkyy se viivoin suunta, että sitten se ei välttämättä näytä viiksiltä. Sitten piirretään taaskin tämä alahuuli näkymin tässä viivalla ja huomaatte, että siinä on aika realistista, että on paksut huulet. Tämä on niin kuin, ehkä paksut huulet näkyy enemmänkin jollain naishahmoilla, myöskin jollain ehkä Street Fighter-hahmoilla. Tai jollain hahmolla, jos vain piirtää on päättänyt sen sinne laittaa. Eli tämä on yksi toinen tapa piirtää suu. Otanpa tämä vaikka vähän kiintoisempi esimerkki, vaikka semmoinen hyvin leveä hymy, joka oikeasti meni siis tänne asti, joka siis mietykkää ihan jumalattomasti piirtää näitä. Eli lähdetään vaikka ihan tästä tosta kulmasta näin. Ja lähdetään piirtämään tänne tällainen niin kuin, hyvin leveä hymy. Tämä on siis joo, tämä on siis varmaan ehkä leveämmin, miten varmaan joku sit voi laittaa hymyn tännekin asti. Tuolla sit se on ihan oma designinsa tältä on. Mä oon tehnyt paljon erilaisia. Kumminkin taas tähän, eli tässä vaiheessa on hyvä tietää se, että täällä kohtaa on tässä viivat, jotka siis on nuo kurtistukset tuosta hyvin levästä hymystä. Myöskin alahuuliin taas kannattaa merkitä. Näin. Sitten piirtään tänne hampaat ja itse tykkään lisätä näihin suihin myös tässä niin kuin hyvin terävät hampaat. Tai tämmönen niin kuin terävä suinen jokeri suoraan sanottuna. Okei, hyvin menee vielä tämä. Tuossa on tämä video on jouduttu kuvaamaan muuta kertaa alusta. Koska joko tuo facecam on väärä kamera, koska siis toinen kamera tuo lattialla. Eli se olisi koko videon ajan kuvannut viime kuvauksessa siis kattoa. Ihan tyhmiä mokia. Sitten vielä tänne kandeelista taaskin nämä suupielet näkyviin vähän niin kuin tälle, että on vähän tolleen, se vähän niin kuin näyttää hyvin siltä, että se on hyvin niin kuin venytetty. Näin. Erittäin simppeli minun mielestä, mutta kumminkin se on taas ihan henkilökohtaista. Okei, seuraava. Mitäs tänne lisäsi? Tavallaan se on huutava suu, semmonen niinku, että se on hyvin auki. Eli
Itse mä otan sen vähän tälleen niinku tekemättä sen niinku hyvin oudon niinku karviva, että se on tästä näin hyvin suora ja tästä näin hyvin suora näin. Sitten piirrän tän alas tällaisen niinku toisen karvi vähän lyhyempi ja yhdistän ne täällä tavalla näin. Sitten on tämmönen vähän outo neljä. Sitten mä käytännössä piirrän tällaisen muodon, joka siinä on siis etuhampaat ylhäällä. Ja nämä on sitten myös ihan alahampaat näin. Eli nämä on siis aika simppeli piirtää näin. Sitten piirtään käytännössä tänne näin takahammasrivit näin. Tuollaan tulee vähän, näissä vähän niin kuin on vinosti sisäänpäin nämä muodot, että sitä tekee sen kolmiulotteisuuden. Sitten piirtään tosiaan tämä kieli, tosiaan ehkä tämä, minulla on mennyt pikkasen vinoin nämä nyt, ei kyllä tiedä miten sinne on mennyt, mutta koitan korjata sen ihan pikaisesti, koska en itse siedä hirveästi mitään tosi typeriä virheitä, varsinkaan jos yritän opettaa jotain, niin se on typerää, että minä aina sille joskus vaikka ihmettä, että miten se mennyt tuolla tavalla. Ja käytännössä myöskin huomaatte, jos tän lisää vähän yhdistyskohtia, se näyttää enemmän siltä, että ne on siis hampaita. Eli tosiaan yhdistyskohdilla saa paljon asioita myös aikaan tässä tilanteessa. Myöskin nyt mennään siihen kieleen, jos se kieli näkyy silleen tässä about tällä tavalla, se on vähän aaltoileva muoto. Tosiaan täällä on siis tosiaan nielu ja kaikki muu, mitä on siis tuolla ihan teillä on siis kuopatte suun näette ne ehkä jollain tavalla. Ja sen ehkä yhdistyskohtana myöskin voi lisätä tänne näitä niin kuin, vähän niitä hampaita näin. Joo, ehkä tolla tavalla vähän saada sitä yleensä niin kuin, mitä tässä on ihan turha vielä tässä lisätään, niin tosiaan tää on yleensä aika, no kaikki nyt voi katsoa suu avata suussa ja nähdä, että tämä nielu täällä on hyvin pimeä. Tuo nyt oli niin itsestäänselvä, että itsekin kyseenalaista, miksi edes puhu siitä. Okei, nyt te niitä, pitikö mennä juuri tehdä neljä tuonne riviin? No, eiköhän sitten mennä tähän enää sitten nytten. Eli nyt se sitten niitä neljä. Tässä on se nenistä tasku, mutta liitetään nytten tossa vaan sanon unohdin, että mä teen neljä, mä teen siis suita. Joten, okei. Okay. Eli ensimmäinen design näillä on vähän tämmönen yksinkertaista vaan kolmio. Mitä ihmettä, ei se mitään seettuuli pitänyt. Oi oi, tämä on aika sekava päivä. Se on vaikka tommonen hieno pieni viiva näin, ja sitten tää värtään tälle jollain tavalla noin, ja tässä on sitä koko nenä on, se on aika yksinkertainen. No ottaa vähän erilainen, eli ottaa vaikka kaksi tästä viivaa näin, ja sitten ottaa tänne nenävarsi näin. Ja myöskin yleensä mä lisätään tässä niinku välin näin. Koska siis tää tyyli on aikuisesti käytetty Narutossa, jos ei nyt joku huomannut varmaan, no kaikki varmaan on joskus nähnyt jotain Narutoa liittyvää ja on kuullut siitä, niin Narutossa on tällaisen neni aika monen hahmolla. Olen itse huomannut ja tosiaan ehkä Naruto on yksi anime. Kynä! Tänne heti! Eli siis Naruto on varmaan yksi anime, mikä varmaan ehkä eniten on varmaan, tai siis suorittain mikä on vaikuttanut siis mun piirrostyyliin, ikävä kyllä. Ja siis niinku, et mä en oo, sieltä mä oon jotain niinku juttuja silleen ottanut siis. Se on jotenkin vaan sekoittunut siihen tapaan, miten mä siis piirrän neniä. Ja silmiä ja kulmakarvoja. Mä en siis tiedä, että mulle saattais ehkä joskus näkyäkin. Okei, seuraava, vähän tämmönen erikoisempi vaikka, tämmönen vähän koukkunenä, eli tämmönen niinku, vähän niinku Draculan nenä, eli tää oli vähän nuolen tyyppinen. Tuonne noin, tosta ehkä toi tuohon väli, että se näyttää siinä niinku vähän nous paremmalta. Vaikka se voi tehdä itse tehdä ihan miten se tuntuu, tai niinku, jos haluatte tätä niinku, koittaa niinku opetella, niin tietenkin sitten kokea niin way, että se ei oo. Tää on siis vaan se, miten mä sen teen, niin joo. Ja myöskin niinku, mä teen, myös mä vähän pilipiirrän siis nämä näkyviin. Mä en tiedä, mitä nämä on siis, onko se niinku sieraimen joku osa. Mä en oo tiedä, miksi ne kutsutaan suomeksi enkä englanniksi.
joten mä vaihdan sen siihen. Vessiaraimet on noin ehkä tolleen vähän pieni. Sitten ne ei edes näe kyllä tossa vessussa. Ne on siis ihan niinku näin alhaalla, et se ei tavallaan näy sieltä hirveessä juttu koko homma. Totta, no niin, sitten mitä sitten vielä keksis? Vaikka semmonen vähän pullenminenä. Eli pullenminenä on vähän semmonen, taaskin se on vähän semmonen kuin tämä, mutta se on niinku vähän muu, se on vähän pyörempi. Ja taas tämmönen niinku, se on kuin tämä, niin täällä näin. Tämmönen. Piedetään tuon nyt niinku tämmönen näin. Toi no, sama juttu, mitä mä en vieläkään osaa selittää, mitä ne on. Ja mä oon siis opettamassa tätä hommaa jollekin netissä, mä en osaa sanoa mitä noi on, vähän tyhmää mun mielestä. Ja sitten piirretään tälleen tommonen viiva ylöspäin ja tälleen näin. Ja sitten ehkä vähän lisää yksityiskohtia tänne näin. Ja saadaan sit semmonen oikea semmonen aidon tuntunen, hyvin paksunen. Noniin. No se nyt ihan niinku... Jollekin se ihan auki nenänä, ehkä mä en ole varma, voitte ihan itse ihan miettiä sitä. Mutta tässä sanoi tämmönen, taas vähän ehkä paksumpi, mutta anyway, eiköhän siinä ollut neniä suita ja kuumakarvoi voi tälle jaksoa tarpeeksi. Jos tykkäsitte, niin tämä auttoi jotenkin tai saatte inspiraatiota tai muuten vaan tykkäsitte, laittakaa ihmisille kommenttia myöskin. Laittakaa myöskin ihan tykkäyksikin videoa myöskin, jos kiinnostaa nähdä yhtään muutakin sisältöä tätä lisää minulta. Laitetaan ihmeessä myös kanavatilaukseen ja myöskin laitetaan se notification bell päälle. Ihmeessä haluatte saa ilmoituksen silloin aina kun teen uuden videon. Ei siinä mitään muuta. Se olisi täältä, että moikka!